Luonnossa kaikki lajit kytkeytyy toisiinsa vuorovaikutusten kautta. Ja kantava ajatus ekologiassa kuitenkin on, että ekosysteemin monimuotoisuus liittyy läheisesti sen tuottavuuteen ja vakauteen. Että mitä enemmän kasvilajeja ekosysteemissä on, niin sitä tuottavampi se on. Ja se säilyy tuottavana jopa hyvin äärisääolosuhteissa, kuten hyvin kuivina vuosina tai hyvin sateisina vuosina. Yleensä sillä tarkoitetaan sitä ekosysteemin stressinsietokykyä. Eli kasveilla me mietitään sitä, että miten ne selviytyy esimerkiksi hyvin jyrkästä kuivuudesta tai miten ne selviytyy tautien kanssa. Ja erittäin tärkeä toiminnallinen ominaisuus, mikä on tietysti tämän päivän teemana, on hajottaminen ja hiilensidonta. Mikrobit hajottaa elävää ainesta takaisin niihin alkuaineisiin, joita kasvit käyttää kasvamiseensa ja jotka näin ylläpitää elämää maapallolla. Ja tämä prosessina se liittyy hyvin läheisesti hiilensidontaan. Yksi klassisimpia kokeita, josta tällä hetkellä tiedetään, on Jenan biodiversiteettikoe, jota on tehty Saksassa jo useampia vuosia. Jenan kokeessa on osoitettu, että mitä enemmän kasvilajeja ruudulta löytyy, sitä enemmän löytyy maaperästä mikrobibiomassaa. Ja siellä osoitettiin, että niin sienten osalta, jotka näkyy tässä kuvassa oransseina kolmioina, kuin bakteereidenkin, jotka on näitä sinisiä palloja, niin monimuotoisuus kasvaa kasvilajiston monimuotoisuuden myötä. Ja tämä trendi on erityisen voimakas sienillä, mikä on mielenkiintoista, koska sienten rooli hiilensidonnassa on erittäin tärkeä. Kokeessa osoitettiin myös, että hiilensidonta on korkeampaa runsaslajisissa koekäsittelyissä. Eli kun verrataan sitä, paljonko jo sidottua hiiltä vapautuu ja paljonko uutta hiiltä sitoutuu, niin nähdään, että erityisesti näissä korkean monimuotoisuuden, eli niillä ruuduilla, joissa oli 8, 16 tai 60 kasvilajia, niin hiiltä sitoutuu huomattavasti enemmän kuin näillä köyhälajisilla ruuduilla. Eli todellakin tämä monimuotoisuus näyttää vaikuttavan suoraan tähän ekosysteemin toimintoon ja aivan näihin kaikkein tärkeimpiin toimintoihin.